No niin, tästä onkin hetki, kun ollaan täällä Jukan, Jukan ja Heidin tiluksilla oltu. Ja katsotaas, miten hommat on mennyt eteenpäin. Onkohan ne tää? Toivottavasti. Täällä ollaan työn tohinoissa. Terve! Moi! Mitäs te teette täällä? Postailette. Mene pois. No heippa! Mitäs sä teet? Tässä koetaan saada kardaania nippu. Hei, teillä on kardaani. Viimeksi ei ollut kardaania. Niin. Nyt ois. Minkälainen kardaani tää on? Mistä tää on tullut? Sitten Luisupiiristäkin tuttu Kolisevan Pasi pyöräytti sen viikossa. Eli Koliseva tekee näitä kardaaneja? Kyllä se tekee. Eli mitä tästä kardaani on niinku tehty? Sehän kaikkihan riippuu siitä just... Mitä on ollut? Mitä niin, on ollut? Nimenomaan just, että mikä on se, mitä tarvii saada. Eli tässä on ollut siis lähtökohtaisesti Nissan R32 GTR:n kardaani. Mitkä osat tässä on vanhaa? Vanhaa, siis sitä GTR:n kardaania. Mitkä sä vei Pasille? Mä vein Pasille paljon enemmän kuin mitä on tässä. Okei, se taiko sitten. Haluatko nähdä niitäkin? No voit sä tuoda no, näitä. Siis, tuossa on osa niistä, mitä... Jäi käsiin! Kaikkea tällaista. Tämmöiset leikot veit Pasille ja Pasi taiko sitten niistä tollaset. Näistä tässä osasta oli niinku, ilmeisesti tää on. Joo, eli siis siinä on noin nivelet. Noin CV-nivelet on sitä GTR:n kardaania. Elikkä samoin nämä. Toi kannatin laakeri. Elikkä nää niinku vuotinopeusnivelet, elikkä samanlaiset mitäkä on vetareissakin ja etuvetossa autossa esimerkiksi käytetään. Niin ne on siitä Skylinen kardaanista. Sitten tää etupätkä on Bemarin kardaania, koska niin puhuttiin aiemmin, niin laidelaatikossa on toi Bemarin laippa. Joo. Ja sitten taakse on tehty sitten sormissa tuommoinen sovitan laippa, millä se sopii tuohon. Toi kun toi GTR:n kardaanissa on tämmönen, tai käytännössä GTR:n perässä on tämmöinen trumpetti, mikä sopii suoraan tuohon niveleen. Me otettiin semmoinen trumpetti ja tehtiin sitten tuollainen adapteri. Mitä materiaalia tää on, että tää jonkun verran painaa? Se on ihan terästä. Tää on ihan, onko se niinku monen millin, tiiäksä, miten paksuu terästä toi on? Joo, tää on noin 3 millin seinällä olevaa tavaraa tää GTR:n orkiskardaani. Bemarin kardaani oli vähän ohuempaa, siinä olikin pikkuinen mystiä. Taitaa olla pari millistä, mutta... Niin tämä on Bemarista. Tämä on Bemarista, joo. Siitä joutui vähän taikomaan. Sen sai tehtyä, mutta Pasilla hoitu sekin. Okei. Okay. Mitäs muuta kuin kardaani? Kardaani. Ainakin se on kardaanilenkit nyt. Minkälaiset sääntöjen mukaan, minkälaiset kardaanilenkit pitää olla drifting autossa? No sääntöhän sanoo kardaanilenkistä suurin piirtein sellaista, että sen pitää olla 5 millin latasta, taikka sitten en muista ulkoa minkä kokoista putkesta tai tangosta väännettyä settiä, mutta tämä on sitä frontti 5 millistä lattaa, mistä nämä on tehty. Tämä on tietysti putkeista on leikattu. Mihin kohtiin noi pitää asettaa? Ja etäisyys oli ennen paljon vähemmän, se oli jotain 50 millin luokkaa. Nykyään se on muistaakseni 150 milliä lähimmästä nivelestä. Okei. Okay. Nyt kun on 200 kardaan, eli siellä on sitten niveli useampi, niin meillä on sitten useampi lenkikin täällä. Ja kiinnitys? Kiinnitys tukevasti autoa. Joo. Nämä on semmoiset asiat, missä ei voi säästää, että kardaani ei halua sinne hyttiin. Että jos näette joo, niin se tulee sinne kuljettajan syliin suoraan. Kyllä, siinä on niin kuin monta aspektia. Että Yksi tärkeimmistä, se lyö maahan, saattaa auto lähteä vaikka mihin, se lyö tuonne ylös, saattaa käydä kuskille huonosti. Ja nämä suunniteltiin... Ja rikkoa bensalin, niin, jos niitä ei ole. Me suunniteltiin nämä lenkit ihan sillä ajatuksella aika pieniksi ja tolleen tukeviksi, että jos toi kardaani tuossa jossain kohtaa pettää, niin siinä ei ole kauheasti pelivaraa välissä, se jää siihen pyörimään siihen lenkkiin, että se ei oikeasti pääse rikkomaan tätä mitään, joo, kun täälläkin on bensatankit ja kaikki on suoraan tuossa päällä. Nyt se on niin kuin oikeasti se on oikeasti sitten niin, kuin, sitten niin kaikkea menee rikki. Voi mennä vaihelaatikkoon niin kuin jollakin kulma on mennyt ja tässä keitumaisen päällä on sitten shifteri kuitenkin, sekin voi hajota sieltä. Parempi, että sitten jos jotain käy, niin ei käy sitten mitään muuta. Joo, okei. Okay. Semmoinen on nyt viime kerran jälkeen. Mitä muuta on tähän pohjaan nyt tullut viime kerran? No tuossa on tullut ihan puhtaasti polven päällä taiteltu suoja.
niin on vaan noin bensalinjat menee tuossa kohtaa aika lähellä maata ja tavallaan tuon pikkusen palkki ohenee, niin se kohtaan siihen voisi joku kivi osua, niin tehtiin vaan tuommoinen liukusuoja. Jukka, meinaatko ajaa ulos, kun sä oot tehnyt tälleen? Kaikki on aina mahdollista, vaan vaikka sun edessä ajat mua päin. Niin, totta. Kaikkea voi käydä. Kyllä kaikkea tämmöisiä kannattaa miettiä. Kyllä, se on ihan oikein. Me tehtiin myöskin suoja, se ei ole nyt maalauseksi tällä hetkellä, tehtiin tuohon öljysuodattimelle, tehtiin suojaa, että jos eturengas heittää siihen kiviä, niin ei osu siihen. Ja nyt siihen kun tultiin tähän suoja suuntaan, niin tuolla on nyt sitten se flekti ja kotelo, mitä silloin ei ollut, niin se on aika siisti näköinen. Kyllä, siinä on tommonen ihan tunnelointi. Sitten yksi, minkä mä huomasin tuossa lattialla, niin tässä on tämmönen putkisto. Meillä on pakopiippa. Pakopiippa. Semmoinen ilmestynyt. Kumpis tästä kertoo pakopiipasta? Mä voin kertoa tuosta kollegani Petri tästä kylän miehiä niin sanotusti. Okei, mistä materiaalista tämä on ja miten iso ja miten tämä on? Tämä on rosteri 3,5-tuumainen. On suht ohuella seinällä, mutta ei mitään hipouhutta kuitenkaan. Painaa jonkun verran vielä, mutta sopi tälleen. Onko se downpipe samalla kotona? Se on ihan tismalleen samaa kamaa. Eli sama putki rosteri menee niin kuin turbolle asti. Joo, perälle asti ja turbolle asti tosiaan, joo. Niin. Olisin halunnut ehkä 4-tuuman downpipein tonne, mutta tonne ei yksinkertaisesti mahdu semmoista tällä hetkellä. Joo. Eli jos paino ihan lyttyyn sitä. Joo, ja kiinnityspiste. Teillä on tässä joustoa. Ei ole joustoa. Onko noin, että ei tarvii? Puhuttiin siitäkin. Toistaiseksi ei ole ollut mitään ongelmia, kun ei ole joustoa, niin ei päätetty lähtemään. Ei ole lähtenyt repeilään. Ei ole lähtenyt repeilään. Pakosarjahan on myös mustaa tavaraa kohtuun paksulla seinällä. Niin. Jos joku repee, niin se on varmaan sitten kansi. Joo, toivottavasti aivan. Ei. Ja tästä tuli ihan timantista putket sillä tavalla, että on noin minuutin homma ottaa alas tuolta. Eli missä on kiinnityspaikat nytten? Ihan orkispaikkoihin, tuohon tulee kummi. Joo. Tuolla on itse asiassa, no toi nyt ei ole orkispaikka, kun orkis on laatikossa, mutta pohjassa on kummi, mistä roikkuu. Joo. Yksi tulee tänne takakehikkoon. Ja sieltä näkyy sitten downpipe. Niin, siinä sen voisi sanoa, että pakoputkesta vielä tehtiin tuonne takapäähän vielä yksi liitoskohta. Nyt jos kuvaat sen tuohon. Joo. Ihan karmeen näköinen, kun joudun painaa tuohon vähän lommoon, että se mahtuisi näillä turhaan sitä. Pitikö tätä lommoa kuvata? Se on just se. Ei, mutta oikeasti, älä tätä kuvaa. Ei, mutta oikeasti, no toskin itse asiassa päädyttiin tekemään juuri valmistuneeseen pakoputkeen ihan vaan lekalla lommoon, koska täällä on pari paikkaa, missä se oli niin lähellä. Perästä muistaakseni tämä kulma, toi. Ja sitten kelkassa tämä kohta, niin eli ei saatiin yksinkertaisesti maavaraa tehtyä melkein 2 senttiä lisää sillä, että painettiin tuosta kohtaa lommalla. Joo. Eli oleellinen funktio, vaikka vähän ruma onkin, mutta piiloon se onneksi jää. Joo. Mutta se mitä tuosta meinasin sanoa, niin tuossa on yksi V-pataliitos ihan takapätkässä sen takia, että tuossa on vaihdettava pätkä, pannaan siihen toinen versio, missä on vaimen. Okei, eli siis alvenistolla esimerkiksi on niin, mikä tahansa sitten paikka, missä jos sattuu olemaan melua liikaa, niin tuosta päästään helposti vaihtamaan semmoinen versio, missä se on vähän vähemmän melua. Sitten taas tarvittaa semmoinen, se on vähän enemmän mökää. Aivan. Tämä takakehikkohan on ihan in-house juttu ja tehdään omin pikkukätösin väännänty useamman olaisuuden toimia. Me tehtiin polveen vasten vähän erinäköinen. Teillä on, ollut vähän jouhempi polvi niin sanotusti. Joo, tämäkin on tuommoinen niin sanottu jämäerä, että siinä on turvakaariputkeja, pätkää ja sitten kaikkea muuta putkeja loput. Ja tämä on nätti. Mitä siihen tulee kiinnityksiä tuossa on nyt? Tämä on sitten tosiaan tämä putki itsessään ja tämä kehikko on tavallaan tämä pääsuoja, että jos oikeasti tänne on sitten tälliä tulee tämä jämäkkää tavaraa ja se tukeutuu moneen kohtaan, muun muassa iskaritolppien tuo ylhäällä. Joo. Niin tästä sitten pystytään nostamaan autoa, plus sitten jos tähän tulee tärskeä, se suojelee kumminkin syyläriä vielä tosi hyvin. Mutta sitten tähän tulee kiinni sit erillinen rauta, mikä tehdään sitten noudattelemaan puskurin muotoja, mikä on sitten tavallaan se niin kevyempi ja heikompi, mikä sitten on se, mikä ensin menee kasaan, se on sitten vaihdettavissa erikseen. Joo. Ja jos nyt oikein tarkka silmäinen on niin edellisen videon katsoja, niin saattaa ehkä huomata, että vaihdelaatikko on vaihtunut viime kerran jälkeen. Onko? On. Onko tämä niinku vahvempi? Tämä on nyt se Samsungin viimeisin, uusin, hienoin, hipoin versio. Mitä sen sanoisin? Viimeisin uusi ja paras versio. Mikä versio tämä nyt sitten on? Tämä on siis Samsungin RS90. RS90. Kyllä, tämä on se kaikkein järein versio, missä on vähän leveämpää ratasta ja leveämpää dogirengasta ja kaikkea. Tämä on niin tehty oikeasti kestämään aika moistakin röykyytystä. RS90. Joo. Tämä on nyt niin sanotusti uusinta uutta. Tämä on siis se, mikä alun perin itse asiassa tähän tilattiin ja haluttiin ja otettiin. Sitten siinä kävi sillä tavalla, että kun tuli korona ja hommat, ja oli vähän vissiin haasteita saada noita aihioita sinne, niin siihen tuli väliin sitten semmoinen se vanhempi versio, mikä on se RVDS. Kuitenkin se vanhempi versio, millä moni Suomessakin on ihan menestyksellisesti kilpaa ajanut, niin tuli tähän alkuun. Ja sitten nyt kun saatiinkin tosiaan tämä päivitetty versio, toki vaihdettiin välittömästi siihen, että päästään sitten tuommoisella ajamaan.
Mut joo, tää on siis super hieno homma tää laatikko, tässä on tosiaan niin kuin aika paljon järeimmät. Nehän antaa tälle niin sanottua ratingia 2000 heppaa, mikä on todella aika kaukana meidän tehotavoitteista. Mutta siis nimenomaan kestää niitä hetkittäisiä kytkinpommeja niin, rasituksia, niin, mitkä on sitten niin kuin... Joo, se piikkitäräys, mikä meillä on tuossa meidän lajissa, niin se on ehdottomasti se, mikä saattaa paikkoja rikkoa. En mä kauheasti ole kyllä kuullut, että se vanhempia kanssa kukaan rikkonut, mutta vara on aina hyvä olla olemassa kyllä, ja reservi kyllä. On hyvä olla olemassa. Ja tää on sitäkin muutenkin high-techia, että se vanhassahan oli tavallaan optio öljypumpulle. Tosi kierrättää öljyä ja sitten ruiskee se tuosta kyljessä olevista suuttimista rattaille. Tässä on rakennettu sisäisesti tämä öljypumppu itsessään. Et joka tapauksessa kierrättää sitä öljyä siellä pitkin poikin. Tähänkin sitten saisi liitettyä kyllä jäähdyttimen, jos haluaa. Joo. Tuossa on se öljypumppu rakennettu sisään tuohon laatikkoon. Okei. Okay. Ja yhtä lailla tämä sama homma, että kun tämä laatikko vaihtui, niin tämä kun oli tilattu niillä tietyllä laipoilla, tietyllä välityksellä ja tietyllä kytkinakselin puolituksella, niin tämä tuli nimenomaan suoraan niillä. Siinä on hyvä esimerkki, että kun laatikko vaihtui, niin kannake meni uusiksi. Joo, laatikko oli tismalleen saman mittainen, siis niin kuin laipaltaan. Eikä kardaanin mitat ei mennyt mitenkään uusiksi, niin. Mutta koska takapään rakenne on erilainen, niin vanha aiemmin tehty kannake itse asiassa ei sopinut tähän ja se muutenkin piti laittaa vähän eri kohtaan. Okay. Se meni kokonaan uusi ja menee vielä uusiksi, tehdään se jossain kohtaa paremmin. Tämä on tämmöinen sovitteluversio. Okei. Okay. Eli siinä on aina hommaansa, kun joku vaihtuu, niin se ei ole ihan aina pult on näissä ei autoissa. Ei se yleensä kyllä ole. Mä kattelin tuossa Instagramissa, että te olette tehneet jotain myös moottorille. Joo, alkerta alkaa olla kasassa ja kohta pitäisi laittaa vähän hattua kiinni siihen. Käydään vähän kurkkaamassa. Että... Niin, eli siellä on potilas. Mitäs verhon alta löytyy? Tämä on se Seppi, on Honda CRX-16 moottori. Eli nämä männät, onko näillä joku tarina, minkälaiset nämä on nämä männän hatut niin sanotusti, että... No joo, ihan minkä merkkiset? Kaksi itse tämän vakioturvan männät. Toyotan vakiomäntä. Kyllä. Oikeesti? Kyllä, oikeesti. Oho. Ei ole mitään kiinalaista takorautaa. Eli... Siellä on vakio turbomännät ja... Joo, uusilla renkailla ja... No ilmeisesti niin kuin suunniteltu tänne. Ne on suunniteltu tommoseen moottoriin, joo. Niin kerros vähän näistä männärenkaista ja puristuksista ja ylipäätänsä tästä kaksi itsetan elämästä. Että mä nyt en tiedä näistä mitään, koska mä oon RP-mies henkeä ja vereä, että kaksi itsetään ei saa laittaa. Jossain vaiheessa mä varmaan murrun ja... Viimeiset 10 vuotta nyt yritetty pitää, mutta joo. Tosiaan tämä on vaparikkoneista lähdetty tekemään, lohkothan niissä on käytännössä samaa, mutta ainoana oleellisena erona, että vaparissa ei ole mäntien alle tulevia niitä öljysuuttimia, eli ruiskuja. Ja tähän ne on sitten asennettu? Tähän ei ole itse asiassa asennettu sellaisia. Okei. Okay. Ne voisi laittaa, ja itse asiassa nyt kun tässä on vakiomännät, niin tämä on oikeastaan ainoa kombinaatio, missä niistä olisi oikeasti todellisesti hyötyä. Meinaatko laittaa niitä vielä? En mä meinaa niitä laittaa. Tähän tulee takomännä kuitenkin joskus. Että tässä kohtaa ei ollut mahdollista koneistella semmoista versioa siihen, että olisi tehty, niin ne on siinä mielessäkin tarpeettomat. Siitä öljysuuttimen funktiossa tuossa on ensinnäkin männässä, se on siis lovi, minkä suurin piirtein se asettuu. Tuolla on reikä, mihin se ruuttaa sisälle, kun mäntä käy alhaalla. Siinä vaiheessa suutin ampuu tuosta reijästä sisälle. Siellä on kanava, tähän männän valuun käytännössä siis. Tehty semmoinen kanava, mitä pitkin se öljy kulkee tuon laen sisällä. Jäähdyttää sitä lakea nimenomaan. Joo. Ja tulee sitten tuolta vastapuolelta pois. Joo. Ja männänrengas välykset, miten ne mitataan? Ne mitataan siis sillä tavalla, että sulla on irtorengas, pannaan sylinterin sisälle. Varmistetaan, että se on siellä ihan suorassa, siis tavallaan niin kuin sylinterin pystysuuntaan nähden vaakasuorassa, kohti suorassa. Ja tietyllä syvyydellä. Ja sitten mitataan rakotulkilla sen, kun männänrengas on katkos päässä. Mitataan se välys siitä. Ja välyksellä puhutaan tuossa, nyt näytetään se, että ja mikä... Kun sä pyörittelet tämän katkoksen kohdalla, niin tässä se näyttää tosi isolta, mutta kun tämä on vapaana tämä rengas. Joo. Sitten kun se on sylinterissä puristuneena, sehän menee tästä välyksestä pieneksi. Puhutaan, mitä tuossa ja sitten on. Kun se on puristuneena siellä sylinterissä, niin sen välys pitää olla ihan millin kymmenyksien luokkaa. Kyllä. Tippuu varmaan männä kohta. Tässä itse asiassa tuli turbon öljypumppua nyt paikallaan tuossa. Minkälainen ero öljypumpuissa on? Turbon öljypumppu on selkeästi isommilla rattaa, siinä on jonkun verran isompi tuotto luonnollisesti sen takia, kun siellä on itse asiassa kun siellä on kaksi turboa,
Nehän toimii tavallaan vuotoreikinä. Joo. Plus sitten siellä on tosiaan ne suuttimet lähtöjä. Eli leveämpi ratas. Leveämpi ja halka sieltä on isompi. Joo. Näkyy oikeasti tässä ihan, että jos taas Vapalin pumppu, niin se ei olisi ihan noin tavallaan pitkällä tuosta pinnasta. Siinä on ero on sekä halkasiassa että paksuudessa. Eli tässä on kaksi itsetön alakerta. Vakiokellari, pois lukee H-profiili veivit. Tavoite, tarkoitus ei ole tehdä mitään ihan supernaukuvaa isotehokonetta. Ja tämä tekniikan luovuttaja kone itsessään oli niin superhyvässä kunnossa, että ei haluttu lähteä sitä edes poraamaan. Niin että olisi lähtenyt mäntiä vaihtamaan. Tämä on kollekin, jos on nyt takomäntiä laittaa, mutta tuo turvakoneen vakion mäntä kestää kyllä ihan hyvin, kun se on hyvä kuntoinen siellä uudet renkaat. Millä puristuksilla tämä on nyt? No niin, siitä päästään siihen, mitä sen kertoo tosiaan, kun tämä on lähetty siis vaparikoneesta. Ja niin kuin lohkot, niin se on suurin piirtein samanlaiset, mutta sitten erot tulee sitten männissä ja kannessa varsinkin. Joo. Ja kansipahvissa. Joo. Eli kun nyt tämä on vaparikone, niin se on vaparin kansi, ja siihen tulee se on turvan männät. Mutta ajateltiin ajaa kuitenkin vaparin kansipahvilla, niin silloin tästä tulee ruttu jonnekin sinne kympin paikkeille. Okei, niin että aika tiukka. Kyllä, tiukka kyllä. Setti on kyllä tulossa. Kyllä, kun se toinen miinuspuoli, mikä siinä on sitten ollut, että olisi laittanut turvan kansipahvin sinne, millä saataisiin puristusta kivasti alaspäin, aika hyvälläkin tasolle, niin se taas nostaa sen paljen välin semmoiseksi, että se ei ole enää hirveän suotuisa, niin taas se aiheuttaa näköisiä säätöongelmia. Okei. Luonnollisesti siis nakuherkkyyttä sitten siinä vaiheessa. Kyllä. Mitäs sitten nämä männänrenkaat, että minkälaisilla välyksillä tämä on nyt rakennettu? Minkälaiset männänrengasvälykset on? Ihan tuotaan vakiovälyksillä, mutta ylälaitaan sinne, eli, Okei. eli ylempi 0,4 ja alempi 0,45. Sitten moni varmaan aina miettii, että minkälainen laakerin välys pitää olla tämmöisessä rivikutosessa. Elikkä ja tietysti se riippuu öljyistä, mutta se, että minkälainen laakerin välys tähän on rakennettu ja millä öljyllä sä meinaat ajaa. Taas kerran mä halusin mennä suurin piirtein sille, mitä Toyota haluaa itse laakerin välykseksi siihen, kun tässä ei tavallaan ole mitään poikkeavaa vakiosta tässä kellarissa. Mutta mä oon aina tavannut tehdä moottorit sillä, että ne on vakiovälyksillä, mutta sen vakiovälyksen tavallaan yläpäässä. Siellä on sitten kuitenkin paksu kalvo ja kyllä me jättiin ajaa vielä 5V40, katsotaan kuinka se piisaa ja jos tuntuu sitä, niin vaihdetaan sitä vähän paksumpaa. 5V40? Niin, sillä on ajettu tähänkin asti. Okei. Ja muutenhan lohkolle ei tehty, taas lohko hoonattiin, kampiokseli tarkastettiin. Ja se on stanukoko? Kaikki on stanukoko, joo. Kampiokseli tarkastettiin ja kiilotettiin kaulat siihen, että mitattiin kaikki on suoraa ja kaikki on mitoissaan. Ja samoin on H-profiiliveivit, mikä on jotain kiinatavaraa todennäköisesti. Ne tarkastettiin, että kaulat on pyöreät ja veivit itsessään on suorat ja niiden välykset on katsottu kaikki kohdalleen. Ja sitten mä oon toki puuntannut nuo veivit ja männät erikseen. Männät kaikki keskenään samanpainoisiksi gramman kymmenyksen tarkkuudella. Eli punnitus, mitä se tarkoittaa? Veivien punttaus siis. Veivien punttaus? Niin. Mitä se tarkoittaa? Eli siis lähtökohtaisesti, kun puhutaan tasapainottamisesta. Eli tavoite on saada se moottorin komponentit niin hyvään tasapainoon keskenään kuin mahdollista. Veivit muokataan jotain keskenään samanpainoiseksi, mutta ei pelkästään keskenään kokonaan samanpainoiseksi, vaan myöskin se, että kun tässä on kaksi päätä, tai pieni pää ja iso pää, niin nekin tavallaan puhutaan veivin momentista niin sanotusti. Joo. Eli veivi itsessään on tasapainossa, koska kun sen moottori kun pyörii, mä en tähän liikkuu ylös alas, mutta veivihän liikkuu myös sivulla, kun se pyörii siellä. Niin silloin, jos on monta veiviä vierekkäin ja keskenään, esimerkiksi tämä iso pää on eri painoinen, niin silloin takia tulee sit myöskin värähtelyä sen takia. Mistä sitä hiotaan sitten? Mistä sitä voi työstää? Siihen on monta koulukuntaa, että kuka sitten vannoo minkäkin suhteen. Luonnollisesti mistään täältä oleellisesta kohti, mikä vaikuttaa oleellisesti sen kestävyyteen, ei kannata ottaa yhtään mitään. Kun tämä on erilainen, kun tämä on vakioveivi. Eli sitten niistä takoveiveistä, hoprofiiliveiveistä voi ottaa muun muassa vaikka tuosta tuon pultin kiinnityksen reunoista, mikä ei ole silleen kriittinen kohta, mikä vaikuttaa niin paljon sen veivin itsessään kestämiseen. Sama juttu yläpäästä, kun hiottaa yläpuolta, niin se vaikuttaa vähemmän kuin kaikki paino tulee, tai voimat tulee käytännössä tuolle alapuolelle. Okei, no miten se punnittaa? Eli sen momentin punnittamiseen tarvitsee olla pieni jigi, mikä käytännössä siis tekee sen sillä, että se roikottaa toista päätä ja toinen pää sitten tulee puntarin päälle. Eli mä rakensin semmoisen jigin, missä oli laakeri. Se täällä. Se on itse asiassa jo lainassa eteenpäin mennyt, mutta mulla oli puntari.
minkä päällä on semmoinen teline, missä on laakeri, mikä loikottaa tuota pientä päätä. Ja sitten toinen teline, mikä on maassa sitten ja missä on laakeri kanssa. Että se varmasti on suorassa. Ja sitten puntari kertoo sen, että mikä tämän pienempään paino on suhteessa tuohon isoon. Okay. Sitten ne kaikki keskenään samaksi ja sen jälkeen toisinpäin ja taas sama homma. Niin se päästään siihen lopputulokseen, että veivi on kokonaisuudessaan. Kaikki kuusi veiviä on saman painoisia, plus että myöskin niissä kaikissa on se iso kallo saman painoinen. Tämä on niin sanottu katumoottori, mikä nyt vaan alkuun menee tuohon kilpuriin. Ja tuossa on sitten toinen aihe, mistä tehdään takomännillä ja billettipukeilla ja kaikilla muillakin parannella osilla, että tehdään vielä parempi moottori. Okei, mä kattelin tuossa itse asiassa tänään, kun se oli, niin Tuukka laittoi Instagram-postauksen, että sulle on tullut uusi eku, eli puhutaan Protopartsin Tuukasta. Minkälainen eku sulle nyt sitten tuli? Mulle tuli semmoinen linkki. Eli kiitoksia Tuukalle. Kiitoksia Tuukalle ja Samille ehdottomasti kyllä Protopartsin suuntaan. Siis tarkemmin sanottuna Link G4 Plus Thunder on se, mikä tähän tuli ekuksi. Missä se on tällä hetkellä fyysisesti? Se on tuolla autossa. Käydäs katsoa. Kun katsoa tuonne koelaudan alle. Aa, täällä on koelauta. Viimeksi ei ollut. Nyt siellä on. Nyt siellä on. Nyt siellä on. Eku löysi paikkansa tuolta koelaudan takaa. Niin käytännössä tässä kohtaa on ollut äärimmäkin varmaa. Tälle tuulilla siinä vaan näin. Ovellaan. No, okay. Se on myös paikkansa. Sieltä se on siellä aika hyvässä turvassa, mutta kumminkin alapuolta pääsee johtoihin käsiksi tosi helposti. Plus, että se on myöskin tuosta kohtaa tehtiin sellainen teline siihen, että se on myös irrotettavissa ilman, että ottaa koko koelautaa irti, jos se nyt tarvitsee irrottaa. Kätevää. Se saa myös tälleen piiloon. Tuli kysymystä tähän aiheeseen liittyen. Joo. Oliko sulla siihen joku vastaus? No vastaushan ei ole koskaan yksinkertainen, kun siis kysyttiin, että mitä näistä potentiaalisista ekuista löytyy, mitä ei muusta löydy. Kun Protopartsin puolet niitä myy, niin oleellinen tekijä on myös sitten se, että kuka sen säätää, missä se säädetään. Sieltä säätötaitoa löytyy hienosti, niin päädyttiin semmoiseen ekuun, tai halusin päätyä semmoiseen ekuun, mistä totta kai heidän kanssaan päästään sitten kaupoille ja mitä he toimittaa sitten sieltä, niin siihen tosiaan jäi siinä vaiheessa järkeviksi vaihtoehdoksi muun muassa AMI ja tämä linkki. Ja tosissaan kun vaatimustaso ei ole niin mahdoton, mutta on kumminkin se, että kauhean monessa ekussa ei ole ihan noin paljon inputteja ja outputteja, kun halutaan sinne kaikki mahdollinen data sinne ekuun itsessään sisälle, jonka jälkeen eku pystyy toimimaan hyvin face-safenä. Öljynpaineesta ja lämmöistä lähtien muun muassa turbon pyörimisnopeuteen kaikki sinne lokattavaksi ekuun, ja myöskin sitten tarvittaessa eku pystyy tekemään muutoksia ja sitten myöskin face-safeä sen mukaan, mitä moottorissa tapahtuu. Miten tämä turbon pyörimisnopeus lokataan? Minkälaisella anturilla? Tai vaatiiko se anturi? Miten se toteutetaan käytännössä? Se vaatii anturin. Tässäkin turbossa on paikka sille valmiina. Eikö se mittaa kierroksia jostain? Se mittaa tuon imusiivien pyörintönopeutta tuosta. Anturi toki ei ole paikallaan, mutta semmoinen sen tarvittaessa saadaan. Okei. Toi oli mulle ihan uusi tieto, mutta mä en näistä oikein turpoista mitään tiedäkään. Mutta siis siinä on tämmöinen. Kyllä joo, se on vain yksi osa sitä dataa, mitä sinne saadaan tarvittaa. Mitä sillä tiedolla nyt me tiedetään, että turbo pyörii tän ja tän verran, mihin se hyödyttää se tieto? Sitä pystyy hyvin käyttämään apuna säätämiseen. Nähdään, miten niin kuin ahtimen pyörintänopeus vaikuttaa suhteessa moottorin muuhun toimintaan. Voidaan tarvittaessa kontrolloida sitten ahtopainetta sen mukaan. Eli tuottamiseen sen. Joo, sitä kautta vähän siihenkin, mutta myöskin se on yksi sellainen face, jos nähdään, että jos yhtäkkiä rupeakin ahtimessa kierrokset nousemaan, mutta moottori ei menekään, mihin me nähdään, että siellä on ahtovuoto taikka vastaavaa jossain. Aivan, joo. Tai kun pystytään myöskin sitten kontrolloimaan, sitten tarvittaisiin jotain face safe sinne sitten, ettei välttämättä ahdimmekään rikki. Tai nähdään myöskin sitten se, että pysytäänkö me ahtimen kanssa siis järkevällä, siis kompressorikartassa järkevässä kohdassa, nähdään se pyörimisnopeus, saadaan oikeasti logiin. Voidaan sitä kautta varmistua siitä, että ahtimen mitoitus on oikea, pitäisikö siirtyä isompaan, pienempään, tehdä jotain muita muutoksia. No ja nämä on hyviä niin kuin asioita ottaa huomioon kyllä. Että. Mm. Koskaan ei saa liikaa dataa. No, dataa on, pitää aina kyllä, olla paljon. Se on kyllä totta. Sitten totta kai bensan paineet, etanolipitoisuus, bensan lämpötila, tai siis polttoaineen paine, polttoaineen lämpötila. Kaikki tämmöiset lokataan. Onko niin näitä johtoja ja antureita vielä sulla täällä? Joitakin antureita, mitään johtoja ei. Johtoja ei ole vielä. Ei. Johtosarja tulee sitten. Se olikin sille, että se tehtiin siellä Protopartsin. Missä tämä Protopartsi on konkreettisesti? Ilmajoella. Pohjanmaalla, joo. Ilmajoella mun mielestä. Oliko mitään aikataulua, että milloin tämä viedään sinne? No nyt oli tällä hetkellä haave, että parin viikon päästä oltaisiin siellä.
Okei. Okay. Tuosta ekuasiasta siis tosiaan sitä speksailtiin pitkään nimenomaan Protopartsin Samin kanssa, että kun listattiin yksinkertaisesti, mitä kaikkea me sitä ekulta halutaan, mitä me halutaan, että se pystyy ohjaamaan, mitä me halutaan, että se pystyy loggaamaan. Sitten pantiin ekujen tavallaan ominaisuustaulukoita vierekkään ja verrattiin, että mistä löytyy suoraan purkki semmoinen, mikä suoraan se osaa tehdä. Toki ainahan on mahdollista ottaa semmoinen purkki, missä ei ole kaikkia näitä kanavia käytettävissä ja laittaa sitten siihen käännepurkki väliin, mikä sitten pystyy sen datan keräämään ja siirtää sinne ekulle. Sekin on aina vaihtoehto, mutta nyt haluttiin lähteä oikeastaan vähän testaamaan, että haetaan semmoinen purkki, mikä todellakin sopii tähän käyttöön. Ja sitten jos ei se piisaa, niin sitten vasta lähdetään laajentamaan se ominaisuuksia. Johtosarja niin. Tulee myöhemmin. Eku on nyt valittu. Kyllä. Sitten vähän tänne on tuohon akun. Hetkonen. Mikäs sinne on akun viereen ilmestynyt? Akun eteen on ilmestynyt pieni lisätellinki. Tähän tehtiin pieni lisäjalusta ja sinne tuli tämmöinen SP-Leinosen sähköinen päävirtakatkaisija. Eli tähän ei tarvitse mitään vaijeriviritelmiä tehdä, vaan se toimii ihan jatkoisella katkaisijalla. Toimii sitten katkaisija kaiken päävirran alusta. Myöskin Protopartsilta. Ja siis kytketään siellä sähköisiin. No, on just kysymys, että mistä näitä saa. Niin kyllä, protopartsikauppaa niitä muun muassa. Ja se tuli aika näppärästi sieltä samoin kuin sitten myöskin tuo SP, niin on sen PDM. Eli korisähköjen ohjauspurkki löysi paikkansa tuolta takaseinästä. Eli mitkä sähköosat siihen sitten tulee? Käytännössä kaikki auton korin sähköt. Eli sen mukaan, mitä pilkut, vaan riittää. Valot. Kaikki siis sähköjen hallinta, toikoravaa releitä, toikoravaa sulakkeita. Lyödään virta menemään ton kautta, toi sitten hallinnoi virran saantia eri laitteille. Eli virta tulee tonne ja tosta se lähtee sille kyseiselle laitteelle, mitä ohjataan, eikä tarvii sit väliä muita. Juuri näin, tuossa on tosiaan sisäänrakennettu siis toiminta sillä tavalla, että se korvaa releitä ja sulakkeita. Että se toimii. Aika kätevää. Kyllä. Toi on tosi kätevä systeemi siinä mielessä, että ei se tarvitse temppuilla. Tai sitten tapella temppuille vielä releiden kanssa, taikka paljon sulakkeiden kanssa, kun tuossa on sitten sulaketoiminnot itsessään. Onko tuossa automaattisulakkeita sitten sisällä vai mitä se on? Se on ohjelmallinen järjestelmä. Okay. Pystytään määrittelemään, että minkämoisia virtoja millekin systeemille kautta. Ja tuossa pystytään sitten hallinnoimaan nimenomaan, että minkä verran ne saa houkata virtaa. Ja se toimii sitten sulakkeenakin myös samalla siellä. Ja sitten tosiaan vilkut ja kaikki toiminnot, vilkuttamiset, pyyhkien toiminnot, valot, kaikki tulee tuon kontrollin kautta. Nätti. Tämä on nykyaikaa. Haitekki. Joo, eli tässä oli aikaisemmin oli vakiotankin kuori, mikä tämä on kansi, mikä toi? Joo, kuka on se tankkihattu, miksi se kutsutaankaan? Se on vaihtunut. Siinä tuli pikku muutos, joo. Eli siellä oli tämmöinen vakiomuovinen tankkikansi aikaisemmin. Joo. Ja todettiin, että se on ehkä pikkuinen ongelmakohta, potentiaalinen ongelmakohta. No se oli todellinen ongelmakohta sen takia, että tämä on tämmöinen venturisysteemi. Eli normaalisti, kun polttoaine kiertää keulalle ja takaisin, se palaa tuohon tämän kuristimen läpitte ja tekee samalla sitten imun tänne toiseen kanavaan, jolloin se tyhjentää sitä tankin toista puoliskoa. Kun se on satulamallin tankki, eli siellä on kaksi eri puoliskoa, tässä ei ole mitään pumppua niiden välillä alun perin, niin se tekee sitten tuolla kuristimella imun tähän toiseen puoleen. Ja todettiin, että se yksinkertaisesti on niin pikkuinen tämä kuristin täällä, että se tekee hirveän vastapaineen tuonne kiertoon, jonka jälkeen sitten siellä on palun puolellakin paine. Ei, mutta se sotkee tai saattaa sotkea, käytännössä tässä kohtaa sotki bensapaineen säätimen toimintaa. Okay. Eli todettiin, että nyt tehdään ihan järkevämpi ratkaisu. Tämä oli muutenkin vähän tämmöinen pilipaine, että nämä on muovia ensinnäkin, nämä kaikki sähköliittimet, ne saattaa katketa ja noin polttoaineen liittimet, niin heitettiin niin tää kuikkaan. Pyöräytettiin sorvissa vähän billettikikkaretta, sieltä tuli tämmöinen blankko ensinnäkin. Tämä on samoilla mitoilla, sopii tuonne saman niin sanotun hattumutterin alle, tiivistysrengas vaan ympärille ja sitten tehtiin semmoiseen reijät ja pantiin läpi vielä niitä. Nyt siellä on sitten tuommoinen kikkare paikallaan, missä on sitten isoa linjaa läpi plus sitten liitokset tuolle pumpulle ja tankkiantorille. Aika pro. Joo, siinä näkyy. Eli niin sanottu oman käden jälki niinku, hyvin. Tuosta menee nyt niinku letku tankin pohjaa, vai miten se, miten se on takana? Nyt mennäänkö sitten siis tästä voisi selittää pitkään, siinä menisi jo tosi kauan. Tämä toimii siinä mielessä tismalleen samalla tavalla kuin se alkuperäinenkin, mutta alkuperäisessähän oli tosiaan valettu kuristin sinne, millä se imu toimii. Niin tonne on sitten nyt päätelty laittaa sitten siihen paluuseen semmoinen erillinen palikka, tai siihen saa laitettua semmoisen erillisen palikan, mikä sitten hoitaa sen imun. Silvian tankissa se vasemman puoliskon imu ei mene tuosta hatusta sinne tankin pohjalle, vaan se kulkee tankin ulkopuolelta pitkin. Okay. Siinä tankin vasempaan alakulmaan on tehty tehtaalla semmoinen liitoskohta, mistä sitten lähtee letku, se tulee itse asiassa tähän liitokseen, mikä tässä on klemmariliitoksena. Niin. Siihen tulee sitten, ja sitten kun siinä on se kuristin alla, mikä on nyt sitten aftermarket-versio, niin se tekee sinne imun. Ja
se imu tavallaan sitten niin kuin tyhjentää sitä vasenta puoliskoa ja täyttää sitä oikeassa puoliskoa, missä ne pumput itsessään sijaitsee. Eli silloin kun käytetään vakiotankkia monta eri puoliskoa, niin siinä pitää ottaa vähän eri asioita huomioon kuin sitten semmoista niin NS-turvatankkia, missä on vaan se yksi imu, niin tässä ei voi vaan niin kuin tehdä ja laittaa letkuu siihen ja antaa palaa, vaan täytyy miettiä, että mistä se bensa tulee ja miten. Että. Kyllä. Oleellinen ja lyhyesti sanottuna se oleellinen asia tässä on se, että kun siellä on tai jos ne jättää tuollaisen vakiokuristimen, niin oikeastaan mikä tahansa vähän isommin virtaava järjestelmä tekee, kun se kuristimen toiminta perustuu joka tapauksessa paineeseen. Se tekee painetta sinne paluupuolelle, kun se ei muuten vaan toimi. Mm. Nyt jos sinne pannaan iso virtaus, niin se paine on äkkiä isompi, ja käytännössä se paine sitten siirtyy tuohon keruusäiliöön tämmöisessä tapauksessa, missä se on se kierto tämän keruusäiliön ja tankin välillä. Ja sinne ei haluta välttämättä mitään ihan valtavaa painetta, jolloin sitten sitä kuristinta täytyy joko isontaa tai heittää se pois kokonaan. Ja taas sitten yksi vaihtoehto, mihin tässä nyt itse asiassa tässä vaiheessa päädyttiin, että laitettiin tuonne siirtopumpuksi semmoinen pumppu, mikä ei tee painetta, mutta taas sitten kun se siirtopumppu ei tee painetta ollenkaan, se on semmoinen, mikä kyykkää vähänkin, kun sitä kuristetaan, niin jos siellä on paluupuolella se kuristin, mikä tekee sen imun, niin taas se pumppu tuotto kyykkään. Se ei edelleenkään toimi. Joo. Lyhyesti sanottuna käytännössä joko siellä on kuristin ja painetta, tai sitten se imu ei toimi. Asia selvä. No niin, nyt alkaa olla taas homma aika lailla käsitelty tältä päivältä. Saatiin aika paljon uutta tietoa taas tästä Jukan laitoksesta. Ja jos teillä jää jotain kysymyksiä sinne, niin laittakaa sinne kommenttikenttiin. Me vastaillaan sitten se, mitä pystytään. Minä en vastaa, Jukka vastaa. Mutta kiitoksia, kun katsoit tämän jakson ja laittakaa kanava tilaukseen. Ja se on seuraavaa videoa. Hei hei! Y'all see me flying, never drop down, drop down. Smoking high, am I am not round, I'm not round. No denying what I got now, I got now. Keep an eye.